Meillä on täällä tällä hetkellä belgialaisen surrealistin René Magritten näyttely. Ja sen rinnalla on hollantilaisen taiteilijaduo Studio Driftin näyttely. Heidän pääteoksensa on Drifter. Se on valtava betonikuutio, joka elää omaa elämäänsä, joka leijuu vapaasti tilassa. Ei ole mikään sattuma, että nämä kaksi näyttelyä on nyt meillä rinnakkain. Molemmissa on kysymys siitä, että mikä on todellista, vaikka se ei vaikuta todelliselta. Kokemus on aika unohtumaton.